kannattaa ottaa mukaan. Meillä jonkun verran on vielä ajomatkaa johtuen siitä, että tuossa oli alussa tuota tietoa, että oli vielä sitä aamuruuhkaa tietyn takia. Tässä vaiheessa ollaan puolipilvisessä säässä ja 20 astetta, niin sehän olisi ihan Passelin Lukkan sää kaikin puolin. Mulla itsellä on meteopaattinen pää, eli mä tunnen kun sää alkaa muuttumaan ja tässä vaiheessa on pikkasen sellainen tunne, että saattaisi sää alkaa muuttumaan, tai ihan selvästi muuttuu, mutta mulla yleensä tulee siinä vaiheessa päänsärkyä, kun tulee ukon ilma. Ja nyt mua pikkasen julmasi, mutta en usko, eikä tässä kohden olisi ilmassa vähän painostavaa tunnelmaa. No niin, minunkin